Tervetuloa Kemiran perinteiseen tulosstudioon. Me ollaan juuri julkaistu Q2-tulos ja ennen kuin lähdetään kesälomille, niin käydään sitä tässä vähän läpi. Miten kuvailisit tätä toisen neljänneksen tulosta ensimmäisen neljänneksen jälkeen, joka oli erittäin hyvä? No kokonaisuutena sanoisin, että meillä oli vankka vuosineljännes, eli meidän loppumarkkinoiden elpyminen jatkui tässä toisella vuosineljänneksellä ja meidän oma tulos oli vankka, erityisesti meidän Industry & Water-segmentissä. Ja tämä loppumarkkinoiden elpyminen näkyi erityisesti meidän omissa myyntimäärissä, jotka kasvoi merkittävästi viime vuoteen verrattuna ja ne myös kasvoi hieman tähän ensimmäiseen vuosineljännekseen verrattuna. Sitten taas toisaalta meidän myyntihinnat. Ne laski hieman. Tässä taustalla oli meidän energiaintensiiviset sellu- ja valkaisukemikaalit, joiden hinnat laski hieman. Eli kaiken kaikkiaan, kun nämä eri tekijät laitetaan yhteen, meidän orgaaninen liikevaihdon kasvu oli hieman positiivinen. Eli Industry & Water-segmentin hyvä kasvu tasasi hieman tätä laskua, mitä me nähtiin Pulp & Paper-segmentissä. Sitten jos mennään kannattavuuteen, se oli edelleen vahva. Ja meidän operatiivinen käyttökateprosentti oli 19,2% toisella vuosineljänneksellä. Tässä taustalla oli erityisesti Industry & Water-segmentti, jossa me ollaan nähty jo pitkään usean vuosineljänneksen ajan erittäin vahvaa tuloskehitystä. Sitten toisaalta Pulp & Paper-segmentissä kannattavuus oli 16,5%, eli hieman heikompi tälleen kausiluonteisesti alhaisemmalla neljänneksellä. Kemira kertoi myös 2 investoinnista liittyen vedenkäsittelybisnekseen. Kuvastaako nämä uudenlaista vaihetta strategian toteutuksessa? Hyvä kysymys. Tosiaan nämä 2 uutta projektia meidän Industry & Water-segmentissä liittyy hyvin vahvasti tähän meidän kannattavan kasvun strategiaan. Jos aloitetaan tästä ensimmäisestä, tästä yrityskaupasta. Eli me otettiin meidän ensimmäiset askeleet niin sanotulla aktiivihiilimarkkinalla. Tätä aktiivihiiltä käytetään niin sanottujen mikroepäpuhtauksien poistoon jätevedessä. Eli mitä me tehtiin, me ostettiin pieni aktiivihiilen uudelleenaktivointilaitos Isossa-Britanniassa. Eli tämä on meidän ensiaskel nyt tällä kasvavalla ja laajenevalla, myöskin houkuttelevalla markkinalla. Ja tämä lainsäädäntö liittyen näihin mikroepäpuhtauksiin, erityisesti liittyen näihin tiettyihin PFAS-yhdisteisiin, sen odotetaan tiukentuvan, minkä vuoksi markkina kasvaa. Ja me uskotaan, että Kemira on hyvissä asemissa hyötymään tästä markkinakasvusta, johtuen siitä, että meillä on nyt jo erittäin hyvä markkina-asema Euroopassa ja Pohjois-Amerikassa jäteveden käsittelyssä. Ja toinen investointi liittyy Espanjaan. Kyllä. Juurikin näin. Heinäkuun alussa me kerrottiin toisesta investoinnista Espanjassa. Siellä me investoidaan saastuskemikaalien kapasiteetin laajennukseen. Tässä taustalla on kasvanut ja kasvava kysyntä, erityisesti erinäisissä biokaasusovelluksissa sekä myöskin fosforin poistossa. Eli kaiken kaikkiaan tämä yrityskauppa sekä tämä investointi kuvastaa erittäin hyvin tätä meidän kunnianhimoa kasvattaa meidän vedenkäsittelybisnestä merkittävästi. Kuulostaa hyvältä. Kemira julkaisi myös positiivisen tulosvaroituksen. Miten voidaan katsoa tätä vuotta 2024 nyt eteenpäin? Kyllä, kuten sanoit, niin me julkaistiin positiivinen tulosvaroitus kesäkuun puolessa välissä sekä liikevaihdon että operatiivisen käyttökatteen osalta. Tässä taustalla oli erityisesti tämä loppumarkkinoiden elpyminen, joka on jatkunut, joka jatkui myöskin tässä toisella vuosineljänneksellä. Ja kuten mainittua, toisen vuosineljänneksen tulos oli vankka. Ja tästä johtuen me katsotaan loppuvuoteen luottavaisin mielin. Eli me odotetaan, että tämä loppumarkkinoiden elpyminen jatkuu. Ja myöskin me odotetaan, että muuttuvat kustannukset pysyvät suhteellisen vakaina. Kiitos näistä pääkohdista, Mikko. Kiitoksia Heide. Ja kiitos kaikille Tulosstudiota seuranneille. Mikäli teillä on mitä tahansa IR:ään liittyviä kysymyksiä, niin voitte laittaa niitä meille molemmille. Ja älkää toki unohtako, että me järjestetään pääomamarkkinapäivä syyskuussa. Muistakaa rekisteröityä. Ja sillä väliin oikein ihanaa kesää. Mukavaa kesää.